sitten vähän no, kierrätäänkö tuossa toisella tavalla, että katsoin niin kuin työllistää sen. Onneksi se vielä reilumma koko ne koira. Tuntuu paremmin. Sulla on vähän siinä ja siinä. Niinpä. Se ei lilikään kovin sujuvasti, kyllä noita pyörityksiä teemme. Sehän vaan vauhdistuu. Niin siinä se just onkin, vaikka se menee vähän niinku freestyle periaatteessa. Ja seuraava